Mitäs tuo mittari näyttääkään? Näyttää täällä varjan puolella jo yli 6 astetta lämmintä. Ja voi miten on kaunis keli siellä. Lähdetäänpäs tuonne ulkoterassille. Ensimmäiset paviljonkin kahvit. Ruska siellä oottelee. Se on taas kiertänyt itsensä tuosta paviljongin jalan ympäri. Taas oot kiertänyt siitä itsensä. Miten käsiä nyt sillä tavalla? Pöytä on vähän tämmössä kunnossa, mutta se ei haittaa, kun tähän tulee liina päälle kuitenkin, niin. Miks tuo käy? Tuo oli tuo. Pitäisikö sut päästä irti? Noin. No niin. Täällähän sitä ollaan paviljongissa nyt. Pois sieltä. Tänne. Tuonne päin. Et sinä mene naapurin pihoille. Naapurin pihalle mennä, parretti koira. Äähän se tietysti hirveä vahinko olisi ollut. Mutta kuitenkin. Joo. Ältsi hieno keli. Tuulee tosin jonkun verran. Eilen oli hirveä tuuli. Siis ihan älytön, jumalauta. Tuo näytti Kuhasalon mittari, mikä on Joensuussa, niin se näytti 25, melkein 26 metrin sekuntimetrin huipputuulia. Myrsky. Täälläkin puut taipu ihan älyttömästi. Tässä on vähän kävi kuvaamassa videoa siitä, niin näin kovasti taipuu puut ja semmosia ihmeellisiä puuskia. Ei ollut koko ajan ei ollut sitä järkyttävää tuulta. Lunta täällä vielä on. Tuommoisia määriä. Mutta alkaa olla paljasta maata. Ja tähän aikaan vuodesta, niin täällä on normaalisti parin metrin kinokset. Katolta melkein lähtee jo lumet pois. Siinä vielä jonkun verran on tässä edessä. Tuossa on matot tulossa tänne paviljonkiin. No alkaa mennä niin haperoksi tuolla. Ei sisämattona enää mene. Notskipaikkaa pitää sitten ruveta jossain vaiheessa katselemaan taas uuteen uskoon. Joo. Että tämmösiä tänään. Lauantai-päivä. Jättäkkihän oikein mukavaa lauantaita ja lupsakkaa lauantaita. Muistakaa illalla 9:00 Masa-radio. Se on mukavaa viihdettä. Jos että oot ennen tutustuneet Masa-radioon, niin ehdottomasti nyt kannattaa, suosittelen kybällä. Minnekähän asti se koiruus meni tutkimusmatkoillensa. Sieltäpä se tulee kuin viheltelle. Stig vihellellen lellen. Mutta ei. Pitäkää
lippo korkealla, tanko liukkaana. Oikein mukavaa lauantaita. Uskokkeen äiti ja issee, niin kuin Cybermani sanoo. Ja muistakaa nesteytyksestä pitää huoli. Ulkoikkaa. Sieltä löytyy Veera. Nyt siellä tulee tänne. Ja, moi.